Joo, rupesin tuossa Nokia innottamana katselemaan, että miten se alihankkijoilla menee. Ja tässä on semmonen firma kuin Ixonos, niin se on syöksynyt nyt tuonne. Eli se on tipahtanut 2,75 tonne 1,75 tuntumaan. Ja se nyt on aika iso tiputus ja se on tänään itse asiassa jo vähän noussutkin takaisinpäin. Eli siinä on nyt prosentin verran ollut kurssinousua ja se firma nyt tekee kuitenkin kaikkien näköistä muutakin kuin Nokia-alihankintaa. Toki Nokia-alihankinta on siinä iso osa, mutta sillä on kaiken näköisiä muitakin mobiilisovelluksia erilaisiin firmoihin ja muutenkin yritystä mun mielestä ollut siitä, että se pääsisi vähän Nokiasta eroon noissa bisneksissään, tai ainakin se olisi pienemmässä roolissa se Nokia niissä, niin en mä nyt sitten tiedä, onko toi niin huono kuitenkaan, että eikö sitäkin ehkä kannattaisi ostaa. Se on kuitenkin tippunut 1/3 se arvosta, niin mä luulen, että se vähän on pakko korjata markkinoja, vaikka se oikea tilanne olisi mikään. Ja nyt se on tänään korjannut ton verran, kun Digia taas oli tänään korjannut jo 7%, kun sillä oli tippunut myös 20% arvo, niin jos tuosta Digiasta yhtään pystyisi haistelemaan, että miten tämä Ixonoksen arvo nousee, niin kyllähän se saattaa hyvinkin lähteä tuosta nousuuralle huomenna. Ja vaikuttaisi vähän siltä, että se voi hyvin olla, mutta paha sanoa tietysti. En ole tarkasti myöskään tietoinen siitä, että kuinka suuri osuus Nokia-alihankintaa on Ixonoksessa, mutta toisaalta ne pärjää ilman Nokiaakin ja sinänsä ihan vakuuttava firma, mitä ne tekee, mutta en nyt sitten tiedä. Mutta kyllä vähän himottaisi tuota ostaa, mutta en nyt ole varma. Pitää harkita vielä, mutta ei se nyt mitenkään huonolta näytä. Ja kyllä mä veikkaisin ainakin, että jos mä nyt mä kyllä voisin niin varmaksi sanoa, että se kurssi nousee huomenna, että voisin allekirjoittaa semmoisen lapun, mutta en mä nyt sitä ehkä ostamaan kuitenkaan tolla kurssilla rupeisi. Kun vähän vielä hirvittää, että siinä on kuitenkin sen verran vähän kurssinousua, että se voi olla vielä, että jos ne nyt julkaisee jotain kummallisuuksia tässä parin päivän sisään, tai kummallisia tietoja Ixonoksesta, niin se voi vielä hyvinkin tipahtaa 10%, mutta voisi se tuosta jo pikkuhiljaa nousuurallekin lähteä. Ei se nyt takaisin samoihin lukemiin varmasti nouse, mutta kyllä se nyt varmaan 2 euroa ainakin voisi tuosta 1,75 hypätä. Luulisi, kun se on 2,75 kuitenkin ollut, niin siinä on aika paljon väliä.